Kato. Tulee. Eikö tulee? Ei! Sä heitit muuten auttio. Jep. Se kävi tuolla puuttopelissä. Tuo puun pelissä. Joo niin onkin. No, ei vielä. Mä tiedän mitään sieltä. Mä lähdin just se niinku varmasti peliin. Matti auto. Niin on, kyllä Matti. Ei muuta isä vaan. Se on helppo homma. Noin sä joo. Niin. Niin ja... Siinä takaisinpäin suoraan. Elikkä tässä sitten... Tässä. Korvan. Saiko tässä? Joo. Kaksi kertaa join kahdella ja Matti otti 2 kertaa kahdella ja sitten kääntyi vaan pari kertaa sillä yhdellä väylällä otettiin sille ja pari teistä ohi. Otin yhdessä 3 kiinni sitä ennen kahdella väylällä oli tällä. Hop! Mitä? Mä aika mennä sudarin kanssa tuossa jo, lähdetään. Mitäs me pelataan? 1, 2, 20. Niin tuleeko se, niin onko se... Pitääkö teidän tulla valvoa? Ei teidän tarvitse katsoa, se riittää, että on niinku pelaajat, tuossa on Kari ja minä valvomassa. Joo. Mutta oli se 1, 2, 20, mutta minne tulee CCT sitten? Niin eikö se ole niin kauan, että ratkeaa? Niin okei, eli ei tuu 3 väliä sitä. No, se niin. Eikö se niin ole, että mä avaan kun mä pelaan paremman kielen? Eikö se näin niin, että mä avaan joka väylän? Ei, kun se on käänteinen järjestys. Vuorotellen. Joo, vuorotellen sitten niinku. Oho! No nyt tuli kyllä jännä kakka. No, kyllä sieltä kakkosena. Mitä heidit sen kanssa sinne? No vittu, tuo oli mun paras avaus tällä väylällä. Me lähdetään jatkaa matkaa, että päästään kotikin joskus. Joo. Nyt törmäillään. Ja törmäillään. Ensi kaudella. Joo, ensi kaudella. Pelit antaa vielä myöten, niin mitä sitä vielä lopettaa? Täytyy sanoa, että sun metriä koristaa ja helppo Tää oli mun paras avaus ilman. Ja mä olen tuo kiven, tuo paljon kivi, niin siinä.
Aivan. Jaksa! Skippaa! Yes! Hyvä. Osuuko se toloppa? Hyvä. Saanko minilain avulla ja oma tanssi? Joo.